Tiistai-huomenta kaikille arvailijarakkaille, channelini seuraajille, tilaajille, katsojille, murusille, hapsenkakkiaisille. Joo, mahtava keli pihalla, aurinko paistaa, jotenka minäpä suorittelen tässä aamutoimet ja katsotaan jossain kohtaa, josko pärähtelisi vaikka jotakin testin tynkääkin. Terve, terve taas täältä VR-muolimoista. Lähdetäänpäs katselemaan, mitä löytyy tämän oven takaa. Mistä hyökkää ensimmäinen kelmi? Ei näy vielä mitään. Siinä oli ensimmäinen. Oh, siellä on toinen. Latausta. Nostaa ylös. Mikäs jutina nyt kuuluu? Oi. Mikä on toi? Huhhuh. Katsokaa, sinnekin roiskahti. Monsterin aivot. Aivot. Nyt loppu panokset. Toivottavasti täältä saa. Aikamoinen. Äijän käppyrä. Mageet maiharit. Taitaa olla yhtä isot kuin Galeella. No onhan tämä mieskin yhtä iso kuin Gale. On hienot maiharit on kyllä. Valitettavasti nyt kävi näin. Hei. Otetaan käsipäivää ihan. Olen todella pahoillani. Näin siinä käy, kun alkaa minun kanssa leikkimään. Olen pahoillani. Lepää rauhassa, näe kauniita unia. Näin. Joo. Aha. Siellä on muuten... Mä en tiedä mikä tää on. Joku granaatti vai mikä systeemi, mutta... Tarpeellinen kumminkin. Laitetaan tuonne talteen. Tämäpäs kaveri jäi vähän tommoiseen, sanoisinko... eksoottiseen asentoon. Ja näissäkin yleensä on kyllä jotakin. Onhan siellä. Siitä otetaan vähän elämän eliksiiriä. Noin. Mitä löytyy täältä? Oho. Se oli liian heppoinen nykäisy. Sieltähän löytyy panoksia. Vaihdetaanpas pyssyä, minkä minä otan. Vaikkapa tämän. Tää on hyvä. Todellakin hieman jäi nyt tollaiseen, sanoisinko, epämukavaan asentoon, mutta toi enää nyt häntä tuskin haittaa, vaikka hieman kankeaan ja ei niin ergonomiseen asentoon jäikin. Ei varmaan enää haittaa mahdottomasti. Sittenpäs tästä näin, kuulkaas, ei kun etiäpäin. Aha, sieltä tulee... Ui, sieltä tulee kanssa. Bujaa! Hyi.
Sinne lenti. Tässä muuten taittaa olla yksi se, mikä drone vielä. Onhan se. Kaksan niitä tuli. Come on. Yypit. Hui, se pääs oli lähellä. Siellä virittää vettä näköjään. Kyllä nämä on aidon näköisiä kaikki. Kattokaa noita metallihommeleitakin. Ei voi valittaa. Ja tuo vesikin, niin kyllä toi aika... hienolle näyttääpi. Joo. Otetaanpas... sinne panos. Harmi, että ei ole kuin yksi vaan laittaa, mutta... jospa me sillä vähän aikaa pärjäisin. Kyllä on toi vesi, kattoko. On kyllä. Upean näköisesti ja nämä kaikki. Ihan niinku oikeita metallia. On tää hienoa kyllä. Kyllä näitä pelejä ennemmin tälleen pelaille, kun itse saa olla täällä pelissä niin kuin sisällä mukana. Ai ai ai. Mahtavaa. Kehtäisinköhän minä tähän tuhlata nyt tämän panosta? Onko täällä mitään muuta tussaria? Tuossa taitaa yksi vielä oli ihan siinä. Siitä otetaan tämmöinen tykki. Aha. Mikä siellä on? Mikä on tämän? Tää helvettiä. Aha, se olikin tämmönen feikki homma. Feikki homma. Joo joo. Loppuko panokset jo? Ei vielä. Nyt. Moi. Ui. Joo, toi olikin tommonen feikki hommeli vaan. Ei se oikee tyyppi ollut. Jaha, sinne täytyy tommonen kapseli ehtiä jostain, niin päästään jatkamaan matkaa. Mut hei, tää nyt oli tässä tämmönen pikkuinen VR-hommeli taas. Minkä takia tää on tolle? En ala. En ala. En ala. Sieltä vihreät vielä. Ei trollas. Trolli. Ei oo garka. No. Ja kattokaa, yksi voitto. Yksi voitto tarvitaan, niin ei oo garka. Mistä minä tiesin? Mistä pukki tiesi? No niin, nyt on VR ja garkaa ja vaikka mitä nähty, niin eiköhän sitä päästä pikkuhiljalleen tähän pienen testin pariinkin. Täällä on semmonen 12 astetta taittaa suurin piirtein paltiaralla around that neighborhood olla. Pakkasta. R-kioskilta 2,5 €. Hot tokki. Hot tokki. Kaikilla mausteilla. Ketsuppia, sinappia, paahdettua sipulia ja olikohan jotakin majoneesia vielä. Niin, niin. Tämmönen pienoinen nälän herättelytesti. Eihän tällä nyt ihan mahaa niinku täytteen tule, mutta kyllä tällä vähän alkaa ehkäpä makunystyrät heräilemään. Sitten itse pääsettiä varten. No niin. Ei kun maistelemaan. Krakovan makkara.
Toimii, kyllä. Toi paahdettu sipuli antaa semmoisen mukavan pienen pikantin lisämaun. Tää vähän vaatis semmoista jotain pientä niinku... Mitenköhän mä nyt sanoisin? Pientä tämmöstä... Toi Krakovan makkara kyllä on tavallaan itsessään jo semmonen vähän mausteinen, mutta vähän vaatisi ehkäpä... No jalapenot tekis ihan Edvardia tietenkin. Mutta... Ihan ok. On todella mahtava keli kyllä. Pikkunen semmonen potkun tynkä vielä tähän, niin tää olisi kuulkaas aika bueno. Hintaa 2,5 €, ei mikään mahdottoman paha. Arvosanaksi pistetään 3,5/5. Joo. Mulla siellä hurina kuuluu. Pistin ton Bebaston pialle, niin. Ei tarvitse lähteä sitten gylymällä aatolla liikenteeseen, vaikka tuskin se nyt tässä testin aikana ihan mahdottomasti kerkee kylmenemäänkään. Kylmää. Jees. Tämmönen testin tynkö tähän mahtavaan upeaan tiistaipäivään. Toivottelen jokaiselle teille tasapuolisesti erittäin mukavaa viikon jatkoa. Lykkä till peleille. Siellä on aika melleviä voittoja tullutkin. Päälle 1,000 € kotiutuksia JNE. Elikkä erittäin äärimmäisen yberpaljon onnea kaikille. Ja toivottavasti naukuu vieläkin suurempia voittoja ja kotiutuksia. Ja mahtavia bonareita. Näihin pakkaskuviin ja tunnelmiin. Morjentes!